materiaalivalinnoissa niin oli oikeastaan aika ohjaavana oli tammen sävy ja siinä sitten loppupeleissä niin päädyttiin mäntyyn, joka muistuttaa tammea. Ja pääosissa oli oikeastaan Iivon ja Saanan kommentit, että millä tullaan menemään. Niin kerro Iivo, miksi te päädyitte näihin materiaaleihin? No, kivitalo on tietysti tulossa ja siihen halusi sellaista omanlaista pehmeyttä sitten myös sen puun myötä tuoda. Ennen kaikkea se, että olisi sitten kotimaista hyvää materiaalia, joka istuu hyvin siihen niin kuin tontinkin ilmapiiriin tai henkeen, voisiko sanoa näin. Keskusteltiin monesti aiheesta akustiikka. Ja sehän tuntuu olevan myös teille aika tärkeänä osana. Niin mitä olitte itse siitä akustiikan tärkeydestä mieltä? No, varmasti nousi niin kuin keskustelu oikeastaan teidän aloitteesta se, että tuollaisessa korkeassa tilassa kivitalossa niin kaiku voi olla melko häiritsevääkin ja sitten näin sitten keskustelujen jälkeen, kun on käynyt tietyissä tiloissa, on hoksannut sen, että millaisilla ratkaisuilla on menty sitten vaikka mettään, että siellä tilassa ei ole niin miellyttävää olla, niin oli ihan kiva, että se oli myös teillä sellainen henkireikä laittaa ajatusta niin paljon siihen sisätilojen toteuttamiseen, että tilasta tulee miellyttävää olla ja sehän nyt olisi ennen kaikkea lähtökohta, että siellä kotona voisi löytää se rauhan sitten kilpailulatujen ulkopuolella, niin siellä on hyvä sitten hengittää ja puhallella päivän askareista.